Kiveet valmiina siellä. Elikkä aloitetaan kilpailu ja ykkönen lähtee nyt. Thank you.
Sitten isompien sarja.
No niin. Alle 6-vuotiaat liukumäen laskun toiset MM-kisat. Ja kaksi laskua oli. Ja tässä sarjassa kolmanneksi pyydän tulemaan tänne numero 16 laskija Niki Räisä, 55 metriä 20 senttiä. Ja sitten kakkonen oli numerolla 21 laskenut Matleena Ratilainen 56-20 eli oli metriä. Ylivoimainen voittaja oli numero 4 laskeva Krista Lindell. 72,2 tosin. Tosin se puoli ammattilainen näyttää. No niin, ehdistä voi ottaa nyt valokuvia voittajasta. Mulla on vielä työkalu kädessä. Ja sitten pyydetään kaikki, jotka joilla on numero kuin Linna, niin tänne viereen tähän jonoon, niin palkitaan kaikki tänne jonoon. Alle 6-vuotiaat. Alle pienet menee. Saa kuvat, niin te saatte mitallit kaikki. Jätkö tähän jonoon tähän pallin eteen tänne. Käypä tänne. Katso tonne lehdistöön päin. Ottaa videolle kuvaa, niin sitten YouTubessa tai jostain voidaan katsoa sitä ja näyttää kaverille ja opettajalle. On urheiltu laskea siitä. No niin, kiitoksia. Taputetaan vielä tälle. Kiitoksia. 8.7 ja nimi on nyt Elmo Nuutinen. No niin, se maasta pienikin ponnistaa lapsia. Osaat kuulua. Ja nyt taputetaan kaikki näille ja otetaan kunnioita voittajista. Ja sitten taas alle 10-vuotiaat, kaikki joilla on lappu rinnassa, niin tänne märkki jonoon, niin meidän tarvitsee jatkoa. Äiti, Luka! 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 Mitä Luka siellä rakennetaan? Sami! No niin, yleisön aplodien saattamana onnittelemme näitä kaikkia. Yhtä ei tullut dopingit plus näytöksessä. Kaikki selvit läpi. Kun ei syöty muuta kuin hengenrokkaa ja jettiä. Meni läpi.
Kiitoksia teille ja kiitoksia vanhemmille ja muistakaa nyt se autopesu vielä ja hengenroppaa, ettei kotona tarvii heti mennä jääkaapille ja lekut jälkiruokka ja voi vielä kotiin saada syödä täällä. Tervetuloa taas ensi vuoden uudestaan samoihin pisoihin.